aallot tulee sisään ja ulos. Siinä ei tietenkään ole mitään katkoksia luonnon ilmiöissä, ei ole teräviä rajoja. Minkälaisia patoja tai tukkeja tai majavia sulla siellä on siellä sun sisäisessä maailmassa? Mitä on silloin hengittäminen? Ja mitä sen parantava vaikutus on, kun me haetaan toi jatkuva katkoton hengitys? Me poistetaan sieltä ensimmäisenä ne kaksi pientä patoa. Ja silloin se alkaa työntää pois niitä esteitä, mitkä meillä arjessa jää huomaamatta ja käsittelemättä. Hengitysterapiassa, sydänhengityksessä on kysymys vaan irti päästämisestä. Tiedätkö, mikä tässä hengittämisessä on erilaista, kun sä juokset? Ei pelkästään se, että sä hengitä kiivaammin. Sä et kerkii pitämään paussia ulos- ja sisäänhengityksen välillä. Mä kerron nyt vähän tässä videolla hengityksestä ja mitä sen parantava vaikutus on silloin, kun me haetaan toi jatkuva katkoton hengitys ihan tämmöisessä terapeuttisessa tilanteessa, jota tietenkin juokseminen ja hölkkääminen ja muu kuntoilu myöskin on. Aattelepa suomen kielen sanaa hengittää ja vertaa sitä suomen kielen sanaan kengittää. Yleensä puhutaan kengittämisestä lähinnä hevosten kohdalla, mutta yhtä hyvin voitaisiin ajatella, että jos ihmisille laitetaan kengät, niin se on silloin kengittämistä. No mitä on silloin hengittäminen? Jos sä ajattelet meren rantaa, jossa aallot tulee sisään ja ulos, sä näet sen kyllä edestakaisena liikkeenä, eli vois ajatella, että se meri ulos hengittää, kun se työntää sen aallon sinne syvemmälle, sinne rantaan, ja sisään hengittää, kun se vetää sen takaisin. Mutta siinä ei tietenkään ole mitään katkoksia, ei se veden raja pysähdy siihen tiettyyn kohtaan pitämään taukoa ja sitten vetäydy, vaan se liikkuu tällä tavalla, kun ympyrässä voidaan nähdä vaakasuora ja pystysuora liike. Jos sä ajattelet sitä ympyrää, että se menee tällä tavalla, nyt sä et näe tästä perspektiivistä johtuen sitä pystyliikettä, vaan sä näet pelkästään sen vaakaliikkeen, jossa se menee ikään kuin tällaista vaakaympyrää. Veteen piirretty viiva on hyvä vertaus sille, että luonnossa, luonnollisessa syklisyydessä, luonnon ilmiöissä ei ole teräviä rajoja. Ei ole täsmällisiä määritelmiä. Asiat virtaa ja soljuu luonnolliseen rytmiinsä. Joki ei mene eestakaisin, vaan se virtaa yhteen suuntaan. Nyt jos ajattelet sitä hengitystä jokena, aivan samoin kuin vedessä, joka virtaa, se ei ole pelkästään vettä, joka virtaa, vaan sen veden mukana virtaa monenlaista muuta. Kaikenlaista mutaa, roskia, epäpuhtauksia, risuja, kaloja ja muita eläviä, niin meidän hengityksessä ei ole kysymys pelkästään ilman virtaamisesta, vaan me voidaan laajentaa siinä sitä meidän maailmankuvaa ja ymmärtää, että se on laajemmin ottaen energian virtausta, eikä pelkästään sun fyysisessä kehossa, vaan sun kaikissa kehoissa. Mä puhun yleensä neljästä kehosta: fyysinen keho, emotionaalinen keho, mentaalinen keho ja henkinen keho. Ja terapeuttisessa mielessä meitä kiinnostaa ennen kaikkea sellaiset esteet, jotka siellä on siellä virrassa, jotka estää sitä henkeä ja sitä energiaa virtaamasta vapaasti, jotka luo siihen tukoksia ja esteitä. Ja kun sillä on tukoksia sille energialle, niin se ilmenee meidän hyvinvoinnissa. Se ilmenee tukkoisena fiiliksinä, tukkoisena olona ja myöskin sairastumisena.
se ilmenee sillä tavalla, että asiat ei etene sun elämässä. Sä törmäät vastoinkäymisiin, ongelmiin, riitoihin. Ja siellä kaikilla on taustalla jotain muuta kuin ne pinnalliset, mekaaniset ilmiöt, joilla sä niin helposti tällä päällä selität niitä vastoinkäymisiä ja ristiriitoja. Ajattele patoa, jos sä pistät padon jokeen, keskelle jokea. Se joki rupeaa pakkaamaan sitä energiaa, mikä sillä on. Ja jos se pato ei ole ihan mielettömän vahva, niin se energia, kohonnut energia, se pakkaantunut veden energia, se murtaa sen padon, jolloin se joki pääsee taas vapaasti virtaamaan. Ja samalla tavalla meidän sisäisessä energiassa meille syntyy semmoisia isompia ja pienempiä patoja. Ja jotkut näistä padoista on tosi jykeviä. Ne saattaa jopa olla joillakin ihmisillä elämän loppuun asti ilman, että ne välttämättä edes on tietoisia siitä padosta. Rebirthing-hengityksessä me poistetaan sieltä ensimmäisenä ne kaksi pientä patoa, jotka jokaisen ulos- ja sisäänhengityksen välillä meillä normaalisti arkisessa hengityksessä on. Niin silloin me annetaan lisää potkua sille energiavirtaukselle, että se joki, meidän se energia, joki meidän sisällä, se pääsee vapaammin ja voimakkaammin virtaamaan. Ja silloin se alkaa murtaa niitä patoja, työntää pois niitä esteitä, mitkä meillä arjessa jää huomaamatta ja käsittelemättä. Me ei välttämättä edes niin kuin tiedetä, että meillä on semmosia. Ja itse asiassa tässä hengitysterapiassa sun ei tarvitse tietää, minkälaisia patoja tai tukkeja tai kivenjärkäleitä tai majavia sulla siellä on siellä sun sisäisessä maailmassa. Aivan samoin kuin joen ei tarvitse tietää, mitä sillä on vastassa. Se vaan päästää itsensä virtaamaan, missä se kohtaa liian voimakkaan esteen, että se ei pysty työntämään sitä pois, niin se kiertää sen. Ja sitten se löytää toisen virran ja sitten se poistaa sieltä ne esteet, jotka on semmoisia irtonaisia. Siinä on oikeastaan hengitysterapiassa, sydänhengityksessä on kysymys vaan irti päästämisestä. Ja se, että sulla on se rohkeus ja vapaus ja intentio ja tahto päästää irti kaikesta sellaisesta kuonasta, mitä siellä sun joessa on, joka estää sun elämää virtaamasta. Ja jos se meidän sisäinen joki kohtaa emotionaalisen tukkeen, niin silloin se tukos työntyy sieltä joesta sinne rannalle ja se ilmenee emotionaalisena purkauksena, itkuna, nauruna, huutona, voivotteluna. Mikä vaan on se luonnollinen tapa, miten se sinne rannalle päätyy, se tukos. Jos se on mentaalinen tukos, niin se ilmenee mielikuvina, visioina, muistoina lapsuudesta, jotka sitten voi taas laukaista niitä emotionaalisia blokkeja purkaantumaan ja nousemaan sinne rannalle. Jos se on fyysinen tukos, se ilmenee fyysisinä tuntemuksina, vapinana, hikoiluna, kylmän tai kuuman tunteina, pieninä kipuina, jäykkyytenä, kramppaamisena. Ja se päästetään, se annetaan sen joen virrata, että se työntää sen hellästi ja luonnollisesti pois. Se menee ohi. Ja sun ei tarvitse niistäkään niin kuin tietää, minkälaisia ne on, koska se hengitys, se joki sun sisällä, kun se esteettömästi virtaa, se tietää. Se edustaa sitä, se on se sun henki, joka siellä toimii. Jotta me vielä paremmin tavallaan avattaisiin se joen virta, niin meidän on hyvä ennen sinne virtaan heittäytymistä niin kuin vähän ottaa semmoisia eväitä matkalle. Ja sen takia terapiasessioita ennen tyypillisesti jo tehdään semmoisia harjoituksia. Sydänhengityksessä tiedostetaan se, että me ollaan tässä ajassa puhdistamassa ja työstämässä nimenomaan sitä meidän sydänkeskusta, jonka se hienoin voima ilmentää ja tapa ilmentää itseään on pyyteetön rakkaus. Sellainen rakkaus, joka
anteeksi antaa kaiken eikä tuomitse mitään. Sulla voi tulla nautinnon tunteita, sulla voi tulla kivun ja pelon tunteita. Sä vaan annat sen joen virrata niiden kaikkien läpi tuomitsematta niistä mitään. Lisäksi sydänhengityksessä käytetään elävää musiikkia ja äänimaailmaa. Ja jatkossa mä aion sinne yhä enemmän käyttää myöskin tuoksuja, jotta me saadaan kokonaisvaltaisemmin herkistettyä sitä sun energiasysteemiä. Sun täytyy luoda itsellesi sellainen mukava paikka maata, koska sä makaat siinä selälläs 1,5 tuntia. Eli sä hoivaat sitä sun fyysistä oloa semmoiseen tilaan, että sun on mahdollisimman mukava ottaa vastaan se, mitä se henki sussa, mitä se susta työstää. Ja siihen mukavuuteen voi kuulua ja kuuluu kokonaisvaltaisessa näkemyksessä paitsi se fyysinen kosketus ja sen sun kehon olo, myöskin äänimaailma ja tuoksut, mitä sun ympärillä on. No, tässä oli aika monenlaista asiaa tuosta hengitysterapiasta, ja sä oot sydämellisesti tervetullut kokeilemaan sitä, ja mä nyt asun täällä Fiskarsissa ja järjestän näitä täällä Fiskarsissa.